täällä on Ostin tätä viikossa. Tänään ollaan pitkästä aikaa uuden unboxaus esittelyvideon parissa, eli tänään esitellään ja unboxataan tämmöset Dollar Store Mighty Fine Prices Every Day tämmöset urheilusukat tämmöset 699, onko se tuo ennen tuolla Pälkänä ja Tokmannissa, ja tässä on Adidaksen verkkarit, nämä maksoi 36,99. Tuossa näkyy hinta, niin ne tarvii erikseen tuon kuvakaapata. Ja mä sitten kuvakaappaan nämä tuotteet aina. Mä näytän näitä silleen sen aikaa, että voin olla kuvakaaputtua pikkukuvaa varten nää. Tässä on Suomi-pipo, tämmönen one size. Tässä on tuotteessa tämmönen got one size 699. Onko se siellä? Tuosta koitan tolleen laittaa sen tuohon näkyviin, niin se pystyy helposti rajaamaan siihen pikkukuvaan. Noin. Sitten muuta kuvaa kuvataan. Unboxailemaan tämmöistä sukista. Tää istuu, että helpompaa. Tää noin vaikka tuohon muttiolle siksi aikaa. Katsotaan, miten tää lähtee auki. Noin lähtee saksilla, noin teipit tosta. Noin. Keskellä. Tuosta pitää leikata tuosta keskeltä varovasti. Noin. Sitten toiset parit. Sama juttu. Noin. Tuo heittää vaikka tuolla lattialla hetkeksi tuon pahve. Tuosta. Mä sanon muuten ekaa kertaa nyt unboxaus videolla kaikille tiedoksi, että aina kun mä näen näitä roskia tulee etäisessä unboxaus videossa, niin mä laitan ne aina videon kuvaamisen jälkeen roskiin, että ei tarvitse videon aikana ruveta säätää. Tässä on tosiaankin näin 8 sukkaparia, ne on tämmösiä. Mä en rupea niitä erikseen avaamaan, vaan mä näytän ne tehdä sitten mun jalassa jossain vaiheessa tässä lähipäivänä, vaan seuraa tulevissa YouTube-videoissa, mitä mulle tulee. Mä vaikka tuohon väliaikassa, kun mä vien sitten muu. Sen videon jälkeen tänne. Suomi puheen seuraavana. Tuosta lähti tuommoinen. Niin se menee tuonne sisälle aina se muovi tuossa, kun avaa tänne. Hetki, mä pujottelen vähän kättä tänne. Aamupäinä. Täällä on laskeut tuota kameraa. Hetki. Nyt! Nyt mä näen tässä. Vihdoinkin. Ja sitten mä, kuten mä, kaikki ketkä näki ton mun pyöräliven tossa, olikohan se eilen, ei ollut eilen vaan toispäivänä, niin niin mä mainitsin siitä mun seuraavasta huoneistovideosta siinä, niin mä tuun sen kuvaamaan tässä loman aikana, jossain se jos jää semmonen väli, koska mun pitää Fortnite myös päivyskin Fortnitea esitellä tänne YouTubeen teille. Ja tässä on tosiaan tää Suomi-pipo. Tää näyttää tämmöseltä mun päässä.
Tämmönen siisti Suomi sivuilla hienosti. Viskattu content. Aattana jäi vielä yksi muovi ilman, koska se tuntuu oudolta tuolta päästä. Ja sitten seuraavana vajalla on viimeisenä nämä Adidaksen housut. Mä run tossa jotenkin avaan tossa sormun, kun tää on vaan sormulla kiinni. Ja sillä, että mä klippaan ton, koska toi tossa menee vasta videokin näkemään nämä noidiksi housut kokonaan, niin että takaa tältä ja edessä tältä. Tää lukee Adidas molemmilla sivuilla. Ja tuutte näkemään nää sitten meikäläisen päällä tulevissa videoissa, niin ei mitään hätää sen esittelyn suhteen ole. Minä otan sielläkin vetoketju taskuulle, sitten mä näytän ne täältä teille. Tässä. Tänne saa käden. Jees. Tässä tykkästyn 6 minuuttia, niin mä rupean lopettamaan tätä videota, joten jos tykkäsit tässä pitkästä aikaa uutena vaatteiden unboxaus kautta esittelyvideoon, niin heittäkää ihmeessä tykkäystä. Arvostaisin suuresti, koska niitä ei ole tullut pitkään aikaa paljon niitä tykkäyksiä tänne mun kanavalle. Niin olisi kiva saada niitä nousuun taas. Ja etkä ihmeessä olisi kommenttikenttää kommenttia, mitä mieltä olitte näistä kaikista, mitä mä esittelin tässä videossa. Täällä on vielä nämä sukkaparit täällä. Tuossa noin. Ja sitten tosiaankin tilatkaa ihmeessä mun Arskmaster 5-kanavasi ja YouTubessa siellä on 566 tilaajaa. Jos se määrä muuttuu, niin kuvakaappauksessa näkyy se tämänhetkinen tilaajaluku. Ja ottakaa myös sen tilaamisen lisäksi mun kanavan ilmoituskello päälle, että saatte kaikista mun tulemista videoista aina ilmoituksen, kun niitä tänne tulee. Ja ottakaa ihmeessä niin mun somet tämän videon kuvauksessa tuolta alhaalta, kaikki mitä mä oon luetellut sinne, niin haltuun, jotta ette missaa mitään tällä kanavalla. Sitten tulee muutakin kuvina ja videoina niistä tiedotuksia näistä videoista, aina kun näitä tänne YouTubeen tulee, jos jostain syystä saa ilmoituksia näistä mun videoista, niin someja seuraamalla pääsette pysymään niistä parhaiten ajan tasalla, koska YouTube ei muutakaan ilmoita noista shorts-videoista, niin niistä, kun mä teen ne tiedotukset aina näissä videoissa shorts-videoinakin tänne YouTubeen, niin silleen. Ja tosiaankin, jos siellä on muut kuin tilaaja katsomasta videota, niin arvostaisit sieltä se mun kanavan, koska teitä on siellä suurin osa, jotka ei ole tilannut tätä kanavaa, joten yritetään saada porukkaa paremmin tilaamaan tätä, koska olisi kiva saada täällä 1000 tilaajaa täyteen tämän vuoden loppuun mennessä. Saisi sitten sen kanavan jäsennysnapin käyttöä vihdoinkin, ja jos saisi se 4000 katselutuntia Please kanssa myöskin, niin mä saisin rahaakin tällä YouTubella myöskin. Ja tosiaankin ei mulla tässä mitään muuta ihmeellisempää ole, ja jakakaa myöskin tää video teidän kavereille sun muille tuttaville, jotta saadaan mun kanavalle enemmän uutta yleisöä tavoitettua, koska se on ihan ok se nousussa ollut, mutta ei oo tilaajia tullut sieltä niin kuin lisää. Ja tälleen, niin kannustan jakamaan tätä mun kanavaa mahdollisimman monelle siellä YouTubessa. Ja ei mulla muuta, nähdään ensi videossa, se on sieltä. Moro!